Hei vaan kaikille ja tervetuloa toista kertaa mukaan tähän paremman eläimen eli elämän tavoitteluun. Minä olen Flojien ja tällä hetkellä on ollut viikon tiukemmalla linjalla, eli tosiaan kun tässä on tämä tällainen kesäksi kuntoon 2018, vai pitäisikö sanoa suorastaan, että loppuelämäksi kuntoon projekti, niin voisin sanoa pikkusen, että lähdetään punnittamaan itseämme, niin se, että minkälainen tämä viikko on oikeastaan ollut. Eli siis ajattelin aloittaa tämän, kun toi vaaka näytti edelliskerralla niin valtavia lukemia, mitä se näytti, niin ajattelin, että aloitetaan ihan tällaisella niin kertarysäyksellä ja otetaan heti kropalta luulot pois ja vähennetään sitä energian saantia ihan kunnolla, ja aloitin tämmöisen erittäin niukkakalorisen dieetin, eli ihan suomeksi sanottuna pussikeittodieetin, jota olen toki harrastanut tässä vuosien varrella aikaisemminkin, ja todennut sen todella hyväksi tämmöiseksi startiksi, mutta tokikaan sillä ei saa semmoisia pysyviä vaikutuksia, jos ei sitten tee muuten niin elämäänsä jonkinlaisia muutoksia syömistottumuksiin ja liikuntaan, näin niin kuin tarkemmin sanottuna. Eli tämä niukka kalorinen dieetti, mitä käytän, niin sitä saa 3 viikkoa korkeintaan pelkästään sitä käyttää. Sen jälkeen pitää ruveta jotakin muutakin syömään, muuten kroppa ei oikein kestä. Ja itse asiassa täytyy varoituksen sana antaa muillekin ihmisille, että varsinkin, että mitä iäkkäämmäksi tulee, niin sitä vähemmän kannattaa noita tällaisia vähän kalorisia dieettejä edes aloittaa, koska voi hyvinkin olla, että siinä alkaa rytmihäiriöt ja alkaa sitten muutkin elimet ruumiissa prakailemaan, jos liian koville itsensä pistää. Ja edellisessä osassa, kun oli puhetta, että ei tässä nyt nuoremmaksi enää tulla, niin ajattelin, että nyt voi olla ihan viimeisiä mahdollisuuksia, kun tällainen on enää terveellistä itsellenikään. Että nyt viikon olleena voin sanoa, että ei niin hirveästi ole mitään kauheita just rytmihäiriöitä tai mitään muitakaan kropan rasitteita, että ihan hyvällä mielellä mennään, mutta se täytyy sanoa, että niin kuin olen aikaisemminkin dietteinä sen todennut, niin se ruuan himo, niin se kyllä on aivan uskomaton. Ei niin kuin varsinaisesti ole nälkä enää parin ensimmäisen päivän jälkeen, mutta kaikki niin kuin ruuan tuoksut ja näet jotakin ruokamainoksia telkkarissa, joku Hesburger siellä on tuplapekoni on otettu ikuisiksi ajoiksi mukaan ruokalistaa ja näin edespäin, niin siinä kohtaa niin kun aivot antaa sulle semmoisen impulssin, että tcham, ai että oli hyvän makuista käydä syömässä hampparia, tai jos mieleen juolahtaa just joku vaikka amarillo hampurilainen tai joku tällainen, niin se on aivan tuskaa oikeasti, että siinä mielessä myöskin tämä on aika niin kuin, en nyt sanoisi kidutusta, mutta kaikkihan se on tuolla pääkoman sisällä tämäkin. Että jos vaan niin kuin yrittää ne sysätä muualle ne ajatukset, niin hyvin menee. Ja oikeastaan vaikka jotkut sitä sanoikin, että se on kauhistus vetää tuommoista niin kuin yli 1000 tai sitä suurempaa kalorivajetta päivässä, niin itselleni se ainakin toimii. Kaikki ei sovi kaikille. Itse olen kokenut, että tämä on hyvä startti, mutta sitten sen jälkeen, mitä sen jälkeen tapahtuu, niin se on ollut itselleni vaikeaa. Ja siihen haluan nyt sitten panostaa tällä dieettikerralla erityisesti. Ja oikeastaan niin kuin loppuelämäksikin, jos vaan suinkin onnistun siinä. Ja ei muuta kuin oikeastaan voitaisiin sitten täältä ruveta mittailemaan. Sieltä meidän obeesi miihahmo hyppää gameihin ja katsotaanpa mitä laudalla on meille kerrottavaa. Eli tässä olisi nyt kaikki mahdolliset pystyttäisiin pelaamaan noita Wii Fit U kuntopelejä ja
Wii U, Fit, mikä toi on toi mittari, niin voitais askelia mitata, mutta en jaksa. Notice board, albumi, ei. Joo, ja Wii Fit meetteriä vois käyttää, mutta en tiedä, ehkä myöhemmin. Siirrytään tänne bodytestiin ja toivotaan, että me pystytään se tasapainoilujuttu, niin se jotenkin skippaamaan, ei jaksa tuota. Mutta jos se kuuluu tähän, että on pakko tehdä, niin minkäs teet? Elikkä täältä nyt sitten totuuden hetki tulee, että paljonko tässä viikossa on nyt tippunut. En ole kertaakaan käynyt puntarilla tässä aikana. Tää on itsellenikin on ihan uutta ja ihmeellistä. Tämä tieto, mitä tästä saan. Joo, jälleen kerran ei mitään kauhean erityistä vaatetta ole päällä. Ei se juuta eikä jaata anna. Varmaan täytyy olla jotenkin, että tähän on kalibroitu tämä, että kun tässä pidetään toi Wii U:n tabletti kädessä, niin se, että se laskee sen, että se tulee mukaan tähän painoon, koska muutenhan se on aivan antaa väärän lukeman toi. No, yritetäänpäs nyt tehdä vähän parempi ryhti kuin edellisellä kerralla, eli pikkusen yritetään saada sitä ryhtiä silleen niin kuin vasemmanpuoloisesti, niin katsotaan mitä tapahtuu. Se painopiste. Joo, siellä se oli. Hyvin sain pidettyä kyllä paikallani itteni, mutta tuota niin tosiaan vähän vielä enemmän vasemmalle olisi pitänyt mennä. Doing sports involve a repeated use of one side. No jaa. Joo. Ja nyt katsokaa mitä tapahtuu. Pappadadadadappado! 33,40 on nyt painoindeksi, ja katsotaan se paino sieltä. Se on 4,3 kiloa on tippunut viikon aikana sieltä tosiaan sieltä 103 ja vähän päälle. Pystyisikö täältä näkemään mitenkään sitä oikeaa painoa? En tiedä, mutta tosiaan alle 99 jo ollaan, 98,9 jotain ehkä. Niin kuin edellisellä kerralla tuli luvattua, niin se, että kyllähän tässä varmasti päästään seuraavaan kertaan mennessä tuonne 100 alle, koska siinä oli tosiaan ne joulu- ja uuden vuoden kilot, niin eipä tässä mitään. Ja muutenkin siis se, että kun on näin valtava ylipaino, niin siitä on kyllä helppo nipistää, kun ottaa tuota kaloreita pois. Että tämä on todennäköisesti suurin tiputus ihan koko tämän laihdutusblogini aikana. Että tämä oli ihan hieno saada nauhalle. Ja tämä on kanssa semmoinen, mikä tulisi aivan välittömästi takaisin, jos nyt lopettaisi dieetin ja lähtisi käymään grillillä. Niin hetken päästä oltaisi samoissa mitoissa, niin ei vaan kerta kaikkiaan saa antaa periksi, vaan pysyvää lujana. BMI on siellä obeesin puolella, mutta se on niinku tuossa suurin piirtein kohta puolivälissä tuota obeesia, että ollaan hyvin hyvää vauhtia menossa kohti tuota ylipainoa ja sieltä sitten kohti ideaalia. Ja täältä näkyy graafinen piirustus, 4,3 kiloa edellisestä kerrasta, eli enää 5,7 kiloa pitäisi tiputtaa, että pääsisi siihen tavoitteeseen, joka oli siis kuukauden aikana 10 kiloa. Mutta siis tästä eteenpäin todennäköisesti viikossa rupeaa tippumaan justiin joku korkeintaan 2 kiloa kerrallaan. Jos sitäkään, niin voi hyvinkin olla, että se tullaan saavuttamaan pikkuisen etuajassa se 10 kilon tiputus, mutta kuitenkin ei se niin hirveän tiukille jää. Good pace, keep it up! Joo, ei kuule, me ollaan nyt todella kiireisiä, emme tee bodytestiä. Ajaa, tässäkö nyt
vahingossa otinkin ne sitten nämä testit. No otetaan nyt testit sitten. Stillness test. As still as possible throughout the duration of the test. No pysytään mahdollisimman paikallaan. Mitä täällä tapahtuu? Ai, pitää pysyä tuossa. Mitä ihmettä? Voiko tuo hämäystä? Se oli hämäystä. Ai että. No nyt mä tiedän ainakin seuraavasta kertaa. Kattokaa nyt. Noin hyvin pysyin tuossa alussa ja sitten aivan hirviä. Hirviä. 0% tuli tulokseksi. Miksi memory test? Number in the center with a number to the right. Center is greater. Squat and bop the ball. Selvä. Nyt tässä joutuu sitten kumminkin jumppaamaan. Vitsi kun en valinnut jees. Tästä eteenpäin tulee. Vitsit. Tämähän onkin varsinainen muistitesti. No hei. Tää pitää melkein leikata pois tämä kokonansa tästä videosta, kun menee niin huonosti. No, ei nyt aivan mennyt penkin alle kuitenkaan. Vitsi, en ollut yhtään valmistautunut siihen, että täältä tulee tällaisia testejäkin. No, ensi kerralla ei sitten oteta näitä testejä, niin ei ainakaan sitten tarvitse siitä tuntea itteensä huonoksi. Stillness test obviously wasn't your cup of tea. No, mitä rupesit liikuttelemaan sitä? Väkisinkin tämmönen niin kuin aikaisemminkin videopelejä pelannut ihminen, niin lähtee seuraamaan automaattisesti sitä liikkuvaa kohdetta siinä. Seuraavalla kerralla pysyn kyllä niin kuin patsas paikalla. Katsotaan, Wii Fit Age on varmaan joku 60 nyt, kun vedettiin tää testi tässä, niin aivan penkin alle. Ui, hirveä 49. Paikkoja joko lottaa. Joo, en ala kyllä. En ala tällaiseen ollenkaan. Mutta nyt pitää kyllä käydä etsimässä se paikka, että mistä näkyy se todellinen paino. Joo, kiitos. Täällä niin kuin kannustetaan siihen, että joka päivä otettaisiin tämä bodytesti, mutta jos joka päivä täällä kävisi ja katsoisi sen painonsa, niin siinä saattaisi lannistua, kun siinä ei sitä tuu sitä joka päivä sitä edistystä sitten kuitenkaan. Niin täältä se varmasti näkee, mikä se on se koko paino. Sieltä se on lähtenyt 103 ja nyt ollaan täällä hienosti alle 99. Mennäs takaisin. Katsotaan, löytyisikö se ihan numeroina se. Vai onko täällä pelkkä toi? Ei. Ei sitä ehkä oo. Se näkyy vaan tämmösenä niinku graafina. Harmi, haluaisin tietää tasan tarkkaan, että paljonko se on. Mutta eipä siinä sitten mitään, jos ei sitä kerran saa, niin
antaa olla. Kyllä toi vaan lukemakin jotakin näyttää sentään. Ja tosiaan saadaan tietää se niinku tarkka pudotusmäärä sitten kuitenkin tuossa. Se oli se 4,3 kiloa oli nyt ensimmäiseltä viikolta ja aivan jäätävä määrä. Katsotaan mitä seuraavalla viikolla tulee, todennäköisesti paljon vähemmän. Ja tuota niin katsotaan, että mitkä tuota himot ja mieliteot yrittävät nostaa päätään nyt sitten tässä tulevalla viikolla. Siitä enemmän saatte kuulla tuota niin sitten ensi maanantaina. Oikein paljon kiitoksia seuraamisesta ja tuota niin toivottavasti tämä inspiroi muitakin tuota niin painonhallinnan kanssa kamppailevia tekemään ryhtiliikkeen ja tavoittelemaan sitä parempaa elämää. Ei muuta kuin ensi kertaan, ja se on